Otetaanpa mitä 1-2 korsa tulee täältä alas. Ei helvetti sen. Älä aja lujaa, nämä kauheat alat. Älä aja oikeasti, vittu. Täällä on niinku... Rauhoitu. Niin voi kuvata. Rauhoitu. Bike speak, vai? Pitää silmäkkiä kuvata, niin mie kuvaa, vittu se on. Mitä sattuu? Vähän tavarat lentelee takapenkin. Anssi, jos et tule vastaan! Hän ei mene kuin 60. 60 rajoitus. Rima mutka! Rauhoituu. Mie voi. Tulee huono video, jos se ei heilut kuin heinämme. Joo, mie tiiä, mutta kun mä pelottaa kantaa! Jos kuvata noita saatana rotkoja, mitä tuolla reunalle. Eikä sä tiiä, omaa! Tätä tietä. Siellä oli vähän pomppua nyt. Huono pidot. No niin, kun on kuuma ja mä renkat sulla. Ei, niin silloinhan ne pitää just hyvin, rauhassa. Jumala. No. Mä tiedän, mitä tämä tuntuu, kun istuu kyynissä. No hyvältä tietysti. Joo, niin vaan. Alkaa ihan rauhoin. Kartan lukija. Mutkan tullessa karjahtaa. Nyt tämä meni ihan eksin. Nyt voi lopettaa. Joo, vaan.